Ihan vähän kahviahan siitä tuli. Kuten kuvasta näkyy. Hyvää huomenta vaan ja leipä on tuossa noin. Tuolla appelsiinimehu. Ja kello on 25 yli 8. Puoli 9. Ja varttiin vaan 10 ollaan menossa hautajaisiin soittamaan. Ei se nyt näy, mutta siinä kuitenkin lukee, että hautajaisissa soitto 9:45 paikalla. Näytä poistu. Joo. Hiukan ihmettelin, mitä se kanttori sanoi, että hiukan outo kappalevalinta. Ensimmäinen kappale menee dubris ja asia alus ja on se loppukappalekin vähän outo, mutta en mä tiedä, kun siellä on niitä Raakinen tapaus, niin ehkä ne haluaa nyt, että se nyt ihan ikkoja valitusta. No, mä kerron kuulumissa sit sen jälkeen.